Meitä pyydettiin testiin noin 6x6 mönkeet, eli Polaris ja Kännämi, mutta me saatiin nyt ekana saatiin tää Polariksen 6x6. Katsotaan saadaanko me joskus ne rinnakkain silleen, että pystyy niinku molempia samaan aikaan kuvailemaan, mutta käydään tätä nyt vähän testailemaan, että miten se toi. Sehän jäi kiinni tuolla pöllikuormalla se tavallinen vehe silloin, että käydään katsoa meneekö tää sitten ne samat reitit vai mitä käy. Älyttömän vaivaton ajaa. Tossakin tommonen mäki. Ei tää nyt silleen mikään järisyttömän suuri oo, mutta kumminkin tää on märkä luminen maasto, niin siis tosi vaivattomasti tuli ylös, että ei tarvinnut vauhtia ottaa yhtä ja silleen tosi niinku vakaa ja vakaa käytöksinen. Ja tilahan toi tietysti vaatii vähän enemmän, kun toi on vähän isompi, mutta tosi hyvin pärjäs ainakin mitä tässä ajeli, niin vähän kun miettii mihin menee, niin tosi hyvin pärjää. Kaikin puolin kyllä tosi positiivinen yllätys. En oo oikein tämmöstä tälleen ajellutkaan tällä vielä ollenkaan. Niin, tosi hyvä. Ehkä me saadaan se Kännämikin joskus testiin, niin katsotaan miten se liikkuu.